Meillä on nyt montako, 10-11 kappaletta tätä Venäjä-saagaa tai Viipuria ja Moskovaa ja niin edespäin. Ja tämä on nyt sitten viimeinen osa, että sitten tulee jotain muuta videoa taas tulevaisuudessa, mutta tätä matkaa ei käsitellä enää. Mutta tästä matkasta on vielä kertomatta muutamia asioita. Muun muassa ystäväni Olga. Hänellä on sanottavaa meille suomalaisille ja mä lupasin, että mä välitetän hänen viestinsä. Joten Olga, ole hyvä. Joo, no, terveisiä Viipurista ja haluaisin vähän kertoa niin nykyisen Viipurin elämästä. Nyt raja on suljettu, se on ikävä juttu, mutta kuitenkin se auttoi kehittämään sisäinen matkailun. Ja viime vuonna kävi Viipurissa ja Viipurin piirissä yli 2 miljoonaa turistia. Se on aika paljon tällä pikkukaupungilla. Mutta se sai sellainen hyödyllisen hyöty ainakin sai se taloudellinen hyöty. Avattu uusia kahviloita ja niitä on tosi paljon. Se on esimerkiksi uusi kahvila Elström, Teenpiha, Buttenhofin kahvila, italialainen pizzeria ja myös sellainen keskiaikainen taverna ja muut. Myös uusia majoituspaikkoja tuli ihan mukavia, kuten esimerkiksi aivan uusi hotellit Saimaalla ja TAT. Mitä meitä niin ärsyttää? Me emme ole vihaisia suomalaisille ja kyllä me odotamme suomalaisia turisteja. Meillä on niin paljon ystäviä Suomessa ja myös sukulaisia. Ärsyttää vain poliitikkojen toimintaa. Ikävä kyllä raja on suljettu ja niin monilla on myös kiinteistö siellä Suomessa. Sen takia ovat surullisia viipurilaisia. Ja myös kyllä poliitikkojen toiminta Suomessa viipurilaisten niin, näkyvissä on myös ärsyttävä. Meidän mielestään uhka tulee Suomen puolelta. NATO-maiden sotaharjoitukset ja myös uusien sotaleirien rakentaminen. Muuten elämä on tavallista ja me toivomme, että kuitenkin rajat avautuu ja suomalaisia turisteja tulee Viipurin kylään. Ja kiitos Olga. Kuten huomaatte, niin näitä asioita voidaan katsoa monelta eri suunnalta. Mennään me katsomaan vaikka mun Viipurin asuntoani. Nyt tuli asuttua oikein, sanois paikallisittain. Tervetuloa mukaan. Toi on vares kissa pois. Aika haipakkaa mentiin. Nää on aika lailla toinen toistas kopioit nää pihat ja talot. Siinä on taas Kiina ihme. Hyvänäköisiä autoja, mutta en tiedä mitä ne muut on. Siinä on mun trappukäytävä. Kato, roskikset on tullut takaisin. Vähän aikaa hukkateella. Tuolla rohkea huvi. Kolmas kerros. Siinä olisi oikein hissikin, mutta mä en käytä. Siinä on postilaatikot. Rappuset.
vielä yhdet. Ja sitten tullaan. Siinä on sähkömittarit. Venäläiseen talouteen kuuluu vähän jäsäkämmät lukot ja vielä turvalukko. Ja täällä ollaan taas. Punaisenlähteen torin vierellä on superlento, minilento, mikä tää nyt sitten onkaan. Ja se on nyt tässä tapauksessa mun lähikauppa. Me voitais nyt seuraavaksi astua kauppaan ja kurkistaa, onko kauppa tyhjä, niin kuin väitetään. Ja se oli tää muovipussi, mikä aiheutti tuo ilmiö vai? Joo, eiköhän niitä kanssa me on leikitty riittävästi. Mennään kauppaan. Siinä on superlenta ja mulla on superlentan kortti. Aidovalla on voiton nauha. Mikä tää on? Ja niin kuin huomaatte, niin perunaa löytyy, eikä se niin ihmeellisen kallista ole. Hedelmät, vihannekset, niitä on paljon ja joka sortti ja kaiken lisäksi vielä pahuksen hyviä, esimerkiksi arbuusit. Ja sitten kun joku kysyy, että mikä Venäjällä on parempaa kuin Suomessa, niin ehdoton vastaus tähän on kirsikkamehu. Se on nimittäin aivan mielettömän hyvää ja Suomessa myydään semmosia vesiluiruja kirsikkamehuja. Otappa leipää. Hyvä näköinen leipä. Juu, ota. Noin, sinne kärryyn. Ja matka jatkuu. Edessäpä jo liepä, eli leipää lisää. Leipä on venäläinen peruselintarvike niin kuin Suomessakin. Nämä käytävät on yleensä sen verran ahtaita, että tää täytyy vähän varoa, kun matroona kulkee. Ja siitä sitten venäläistä tummaa leipää, joka on hyvää. Tämmönen paketti. Se on jokinmoinen ruisleipä. Jatketaan matkaa. Siinä on keksihyllyä ja sen semmoista. Mitä ne on, kun ne ei ole kertakäyttökassi, vaan tämmönen monikäyttökassi. Ne oli näköjään kadonnut melkein kokonaan. Vietnamissa valmistetut. Siinä on karamellei. Siitä nyt puuttuu suomisuklaat tietysti, kun me ei haluta myydä niitä. Ja tässä nyt sitten tämmönen pikakatsaus vaan, että tuolla lisäksi oluthyllyt, mitkä pitää sisällään saksalaisia oluita. Viinihyllyistä löytyy italialaiset ja ranskalaiset. Kaikennäköisiä pikkumuutoksia on muutenkin. Venäjän keskuspankki on laskenut liikkeelle uudenlaisia seteleitä ja vuonna 2022 otettiin käyttöön uusi 100 ruplan seteli. Seteli on etupuoleltaan Moskovan maamerkkejä kuvaa ja siinä on Kremlin Spaskaja-torni. Kellotaulussa oleva aika 2022 vastaa setelin käyttöönoton vuotta. Sitten siinä on Moskovan valtioyliopiston päärakennus, Zaradje-puisto, Ostakinon ja Suhovin televisiotornit. No joo, mä löysin siitä vaan yhden tornin.
Kääntöpuolella onkin sitten tämmöinen aikaan liittyvä Rzevin muistomerkki, joka kuvaa tällaista venäläistä sotilasta. Se on Tverin alueella Venäjällä Rzevin piirissä oleva valtavan kokoinen sotilaspatsas, jonka yläosa on sotilas ja alaosassa se alkaa muuttua kurjiksi. Ja Venäjällähän on tunnettu runo Žuravli, kurjet, ja siitä tehty laulu, joka myös meillä tunnetaan nimellä Valkokurjet. Kaunis kappale. Seteli kyllä on melko sotaisa. Kaiken lisäksi tämä seteli ei käy pankkiautomaatteihin, ei metrojen lippuautomaatteihin, eikä oikeastaan mihinkään muuhunkaan automaattiin, koska nämä automaatit perustuvat kaikki länsimaiseen tekniikkaan ja niitä ei saa enää päivitettyä pakotteiden takia. Julkinen liikenne Venäjällä toimii todella hyvin. Jos ajatellaan vaikka Moskovan metroa, se on toimiva ja kaiken lisäksi se on kaunis. En ole koskaan käynyt New Yorkin metrossa, mutta ihan mitä kuvia olen sieltä nähnyt, niin se on kuin kaatopaikka. Moskovan metrosta et löydä juoppoja eikä mitään muutakaan. Siellä ei ole kirkkoveneitä seinissä. Bussit, linja-autot, niissä on asemakuulutukset. Ja junat, ne on hienoja laitteita, mutta ne onkin saksalaista suunnittelua. Nyt täytyy heti sanoa, että esimerkiksi Sapsaniin ostetut liput, ne on Venäjällä tosi edullisia, mutta Suomesta ostettuna hinta onkin moninkertainen. Kotimatkan alussa sitten Venäjän federaation turvallisuuspalvelu tarjoaa mulle uusia kokemuksia. Se nimittäin kaikki menee ihan hyvin siihen Ivangorodin rajalle asti ja sitten siellä rajalla, niin kuin tullessa. Silloinhan mä jouduin odottaa 2 tuntia, kun passissa oli kuulemma joku ongelma, jota ei sitten ollutkaan. Mutta nyt lähtiessäni flikka sanoi heti, että joo, ei, nyt on taas ongelma. Ja sitten tulee toinen tyttö, mikä johdattaa mut konttiin, jossa istuu nuori mies, joka puolestaan sanoo, että olepa hyvä ja avaa puhelimesi näppäinlukko. Sen jälkeen nuorukainen näppäilee siihen seuraavanlaisen numerosarjan ja puhelin näyttää 2 viivakoodia ja numerosarjaa. En tiedä, mitä tapahtuu. No, nyt jälkeenpäin on selvinnyt, että tuolla numerosarjalla saadaan puhelin näyttämään IMEI-koodit. Ja siitä sitten siirrytään seuraavaan toimistoon, jossa istuu vähän vanhempi poika, jolla on muuten tyttöjen sormet. Ja sitten mä kysyn häneltä, että työskentelekö FSBlle? Ja hän sanoi, että kyllä. Sitten alkaa kysellä. Mitä varten olen Venäjällä? Tunnenko venäläisiä? Onko minulla vakituisia suhteita venäläisiin? Missä asun? Mikä on suhteeni mediaan? Tämä oli käsittääkseni ihan huippukysymys, koska sillä haluttiin selvittää, olenko journalisti, eli lehtimies. Se olisi ollut kai paha juttu. Mä sanoin, että mun suhteeni mediaan on se, että mä luen lehden aamulla. Poika vähän nauratti siinä kohtaa. No, 2 tuntia siinä hurahti sitten istuskellessa ja sen jälkeen mut sitten opastettiin pikavauhtia läpi passintarkastuksesta. Viron puolella taas on tullimies vastassa, joka kysyy, että mitäs oot tuonut, ja nostaa mun matkalaukkuni läpivalasuun ja kysyy, että mikä on tuo iso pullo sun matkalaukussa? Mä sanoin, että sehän on olutpullo. Kiiskilän olutta. Tänne mä juon jonain kesäpäivänä kotona. Joka tapauksessa matka oli jännä, mielenkiintoinen ja kun kerran kokemuksista maksetaan, niin kyllä mun mielestä tämän matkan kilohinta oli ihan kohdillaan.
Kiitos teille kaikille, jotka olette jaksaneet katsoa tämän pitkän saagan. Ja ehkäpä ensi vuonna tehdään tämmönen reissu uudelleen. Das vidania.